Ei. Ei ole clickbait. Mä oikeesti menin hankkimaan konsolin. Mutta... Ennen kuin PC Master Race alkaa valittamaan siellä kommenteissa, niin minulla on hyvä syy, minkä takia hankin pleikkarin. Syy 1. Horizon Zero Dawn. Missä se on PC:llä? Ei ole. Hehe. 2. Kun Nintendo Switch julkaistiin, pleikkarit oli alennuksessa. Ja toikin maksu vaan 200€. Upo uutena. Mutta nyt sitten avaamaan toi laatikko ja paljastamaan sieltä pleikkari 4 Slim. Mulla oli vaikeuksia pitää tää salaisuutena, koska viime Nörttinurkkausossa minä satuin mainitsemaan, että pelasimme pleikkarilla. Ja sinne tuli jo kysymyksiä, mikä pleikkari. Ja minä olin siellä vaan silleen, kolmonen. Sekä kysyi, että onks sulla nelosta? Ja mun piti vastata niihin kaikkiin, että ei oo, on vaan kolmonen. Vaikka mä oikeesti tiesin, että mulle on tulossa nelonen ihan lähiaikoina. Tataa, siinä se on. Jaa, hienoa. Laatikosta paljastuu mikäs muukaan kuin laatikko. Onks se oikeesti näin pieni? Tää on hämmetin pieni. Itse tää on oikeesti pieni. Tää on onnistu. Mä tiesin kyllä, että tää on pienempi kuin se alkuperäinen kuin tää Slim. Mut mä en tiennyt, että se on näin pieni. Tää on ihan hemmetin söpö. Tää sopii mihin tahansa telkkarinurkkaukseen oikeesti tälleen. Se on niin pikkusen kokoinen. Tää ohjain on niin paljon paremman tuntuneen kuin pleikkari kolmosen ohjain. Lappusia. Ihan turhia. 2. Headset kulke. Mä en itekään ymmärrä minkä takia... Aha. Minkä takia tämmönen edes annetaan tässä mukana, kun tää on niin täyttä kakkasyövää oikeesti? Kuka... Miksi? HDMI-kaapeli. Kiitos tästä. Latausjohto. Ohjaimelle. Kiitos. Ja virtakaapeli. Eipä siinä paljon mitään. PlayStation 4 liitetään mukaan. Kakkosen, ykkösen, PlayStation 3:n. Ja Xbox 360. Kanssa tänne. Hieno konsolinurkkaan. Tittidii. Hieno. Mä en tiedä mitä tää tulee. Mä toivon, että se on tähän pleikkariin liittyvää. Kun mä oon tilannut jotain semmoista. Ei sitten koskaan tiedä mitä tää tulee. Mut miksi tää tuntuu paikallaan? Jos tää tuntuu ihan kevyeltäkin tää kakkalta, niin miksi tää tulee? Tuo jotain ihan tyhmeä. Pehmolelu. Minkä mä leikkasin just äsken. Ei, kun tää on CD on, niin tää on minikokoinen drone, mikä... Mitä tähän päättyi? Peikkari hankittiin, mutta mä leikin 8€ ostetulla dronella. Okei. Okay. Mä pelkään näitä. Ei hyökkää mun hiuksiin. Tee flippi! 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 Siinä on ollut flippi. Mitä toi oli? Yllättävän hyvin selviää. No ei tässä pleikkarissa varmaan mitään muuta esiteltävää oo. Se on vaan pleikkari 4. Nyt vaan pelit latautumaan. Ja mulla kyllä on capture-kardi, minkä kanssa voi kuvata tätä. Eli saattaapi tulla jotain sellaista. Ja oli hauska vehje.